Moikka moi vaan kaikille. Tää on Hunger Games osa 2. Siis Minecraft. Meikäläinen on... kuka? Herpa PvP. Ja on hauskaa pelata minä. Oli se... miksi mulla on pistosta? Sehän mut kuulella kattoo. Sitä aksoneksi, en tiedä miksi. Show music in the sky, in the sky. Ois teistä mitään aloitustestistä. Vähän ärsyttää semmonen, ettei saa mitään aloitustestistä, mutta... Ja vaan täällä oikein jotakin vähän tavaraa. Jos mulla on se, saattaisin jopa... Golden bootsit, joo. Todella kengiltä näyttääkin. Ei oo mitään. Tarvittais aseen. Mä haluus väkimpää. Mä haluun väkimmän osia. Kaikkea muuta on paitsi ase. Miten tuolta pitäis saada? Käyn tähän malliin. Siis... Mitä hittoa? Joo. Tää on siedettävä miekka tai ase. Ja tätä miekkaksi vois sanoa. Se ei oo miekka. Voihan tätä miekka sanoa, jos niin haluaa, mutta... Minä en halua. Minä en halua. Joko löytyis jotakin? Täällä tulee mitään. Au. Mä haluun tonne. Energistä. Siis voidaan tehdä näin. Joo, niin joita sä kannattaa hakata minä kaikki vaan tästä. Saavaanko sä niitä ruokaa? Hakata pellon tyhjäksi. Sori toke. Porukka nostaa paljon juo, koska... Ottaa meille kumminkin ruokaa. Ei tarvitse paistaa tai mitään sellaista. Noin. Nyt on mukavaa. On jo sellaisen luuttilanteeselle päällä. Pitäisikö mennä luuttilanteelle? Tää on hyvä juttu tää boatti. Mä en kyllä vähän tonne joka alkaa lähtemään. Koska... Hakkeri-report. Ja sitten tulee joku hakkeri kiva. Kiva, että sekin pelissä on tos hakkeri. Rakastan haksaa jo. Hippii! Sä et oo mitään mukavampia henkilöitä. Vaikka on kyllä maailman ärsyttävimpiä. Mielestä. Tästä me voin huomioida. Näin. No. Sekä täällä on vastustajia. Katsotaan. Tonne noin. Hyppy. No. Parkouri sitten vähän. Teetään nämä nyt. Näin.
En tiedä, pitäisikö minä ottaa sun blood droppi? Pitäisikö mennä rektaamaan vai pitäisikö vaan mennä Luuttilandia tänne ylös? Ei oikein tiedä. Vaikka Luuttilandia. Ja mä en kerkeppä näitä Luuttilandia. Elikkä ylös. Siellä on, tässä on yleensä melkoinen Luuttilandia. Ei se aina on Luuttilandia, mutta yleensä. Vieläkö on? Se paljastit se mulle. Se ei oo. Se on parkour varmaan vaan. Miten mä pääsen tänne tästä? Ouch. Tippuminen ei satu yhtään koskaan. Ouch. Regiinan ja sitten varmaankin teen näin. Tuo mun peräs pysy kummiskaan. Outotyyppi. Mitä johtaa kesken? Just mä saan ne tulilasen. Nytkö ois povi? Nytkö ois povi? Olisin vähän turhankin vahvoilla. Täs povi kiitti myös. No jaa. Kumminkin. Mun siedettävät armorit. Tai tarpeeksi hyvät. Niille ei vielä voittaa. Au. Etten tippunut jotenkin pilmiin noin hyvä. Väs väkiinpä. Haluaisin yhden asian. Haluaisin kivimiekan. En haluaisi mitään muuta kivimiekan enää. Ouch. Jos ei ole mitään. Nyt lagii. Ja kuinka verrasi. Kaikki muuttuu.